Hei suomenkielin opiskelijat! Tällä videolla me opiskelemme Aakkoset with examples. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, V, X, Ö, Z, ruotsalainen O, Ä, Ö. There are 8 letters for vowels in Finnish. A, E, I, O, U, Ö, Ä, Ö, ruotsalainen O, and 13 letters for consonants. P, T, K, D, G, S, H, V, J, L, R, M, N. Nyt esimerkkiä aakkosista. A, niin kuin anka. B, niin kuin banaani. C, niin kuin sitruuna. D, niin kuin delfiini. E, niin kuin elefantti. F, niin kuin farkut. G, niin kuin gorilla. H, niin kuin hylje. I, niin kuin ikkuna. J, niin kuin jäätelö. K, niin kuin kukko. L, niin kuin liona. M, niin kuin mansikka. N, niin kuin noita. O, niin kuin orava. P, niin kuin pingviini. Q, niin kuin katar. R, niin kuin radio. S, niin kuin sakset. T, niin kuin tikkeri. U, niin kuin UFO. V, niin kuin valas. V, niin kuin 5. X, niin kuin xylitol. Y, niin kuin 1. Z, niin kuin jippiliini. Ruotsalainen O, niin kuin obo. Ä, niin kuin äiti. Ö, niin kuin öljy. Kiitos kun katsoit. Nähdään ensi videolla. Heippa!